Eihän tästä näikö, tässä on niitä muita. Matias. Ja täältä saapuvat nämä upeat ja nopeat valjakot sisään. Tämä on siitä kiva kilpailu, että kaikki valjakot tulevat tänne palkittaviksi tulosjärjestyksessä. Ja asettautunevat tuohon keskihalkasijan kohdalle. Kasvot tuonne yleisöön päin. Se on sen verran paljon, että saatte mennä aika tiiviiseen muodostelmaan. Ja heti kun vaunu on pysähtynyt, ruumi nousee vaunusta ja siirtyy tuonne hevosten eteen. Ruumin rauhallisiin tehtäviin kuuluva asia. Hyvä yleisö, Criollo Indoor Driving Challenge. Palkintojen jako. Palkintoja jakamassa Criollo hevosrehujen edustaja Eija Eklund Miettinen sekä tämän kilpailun tuomari Kati Honkanen. Ja voittaja valjakon nimi on Dancer T. Talvikki Järvinen. Toiselle sijalle ajoi messujen kummiponi SV